Eikö se ole 146? Mä katon, että se menee yli. No, ei mun taivuta. Saaks käyttää tota? Kilpa. Häh? Kilpaurheilu saa käyttää. Saaks oikeet peleissä käyttää? Muista tilata Liiga läpimurtokanava YouTubessa ja klikkaa ilmoitukset päälle, niin et missaa ainuttakaan jaksoa kauden aikana. Moikka kundit. Kiva nähdä. Moi. Moikka. Moro. Moi. Hei, kiva kun tulitte. Tuttu paikka, mutta tällä hetkellä kausi menossa ja varmaan saatte aika paljon ton mailankaa puuhata ja reenejä ja muuta, niin ajattelin, että otetaan vähän rennompi iltapäivä, mutta aloitetaan pingiksellä ja voittajalle tulee siitä pisteitä ja häviäjälle vähän vähemmän ja sen jälkeen siirrytään biljardiin ja tullaan sitten loppuun vähän lämimään vielä, niin saadaan sellainen turnamentti ja voittajalle totta kai jotain luvassa ja katsotaan mitä tuleva pitää. Aloitetaan kundit pingiksellä ja Ode ja Kassu aloittaa. Tehdään silleen, että kaksi syöttöä per syöttövuoro ja seiskaa peli. Aika nopea, pitää olla heti valmiina pelaa, eikö niin? Onks muuten kysyttävä? Ei oo sääntö selvä. No niin, saatte keskenään ratkoa, tulee epäselvyyksiä. Ei muuta kuin peliä. Aloituspallo. Kato, noin just, toi on mun takti. Tähän siihen verkkoon. Hiljaa. Hirveä joulu. 3-2. Ei älä hirveä joulu 3-2. Tänään. Kato! Mitä? Häh? Joo. Sä luulit jo, että sä sait tuon sun pullaverkolla ton pisteen. Luulin, että sai, se ei tullut. Smashin siitä. Siellä ollaan hereet. Tuolla tulee pallo alle joka kerta. Onks se sun? Mä en hyväksy, jos tää voittaa tälleen peli. Se on se verkko taas. Kato! Mä tiedän sun heikko. Mä iske siihen. Noin. Siellä on ihan selkeä. Nyt se arvas. Rysty on heikko. Hei, Kaski, ota siitä. Ei! Mä katon, että se menee yli sen. Oho! Siis tässä tulee hiki. Oikeesti. Mun palauttaa pallon elettömästi. Siis toi oli oikeesti kova rauta. Ei kestä pää. Lähtee ratkoon. Yrittää ratkoa. Ei tässä enää voittoa haeta kuin yhtä. Piste kerralla. Kiitos. Tähän vaan niinku toinen piirre. Laita mulle se nöyryttävä nolla siihen ja se taulu. Tuu kuva lähempä. Eka lajin jälkeen tilanne Kassul 1-0, Meikal 2 ja Odella 0. Mennään eteenpäin. Biliksessä mä en ole kyllä hyvä. Niin, kyllä mä voitin sen silloin. Mähän voitin sen äijät lounaan silloin. Et on maksanut vieläkään. Pakko vähän taas puolustaa itse, että mulla on ehkä viidennen kerran niin mailla kädessä. Noni, jatketaan toisen lajin pariin ja Halttunen on tässäkin kuulemma ammattilainen pieni ennakkosuosikki. Eli biljardipöydän ääreen ja pelataan kasipalloa. Eka tyhjennetty omat pallot ja kasin saa maalata sitten sen jälkeen mihin vaan. Niin päästään tästäkin nopeasti. Ja Ode ei aina kattanut liikaa paineita tähän, että mutta oot nähnyt tällaisen pöydän kuitenkin. No niin. Tuurillakin voi pärjää yllättävän hyvin. Aletaanko pelaa? Miten tätä edes niinku pidetään tätä mailla? Ihan omana ittenä on. Kato. Tohon mä haisin. Joo, ei kun hait vissiin. Eiköhän multa voisi lyödä niin kuin kaikki muut, vaan sit on musta jo sisään. Olisi vähän tasaisempi tää peli. Pitäis olla ihan suora linja, että sais yhden pussiin.
Sä saat taas aloittaa. Häh? Sä saat aloittaa. Mä saan aloittaa. Joo. Onko se keskellä? On se varma. Kokee. Nyt on pakko kokea. Ai se hakee ton. Kato tää. Moni ei osaakaan tätä. Siis mäkin olisin osannut ton. Jos tää menee sisään, niin mä oon voittanut tän peliä. Ehkä henkisesti. Siis tämähän menee tiuhaksi. Epäonnistuu täysin. Ei kattila kestä. Kato ja tarjoilee äijälle ihan tohon noin. Ei mun taivuta. Älä nyt hei. Saaks käyttää tuota? Tää on kilpa. Häh? Kilpaurheiluun saa käyttää. Saaks oikeet peleissä käyttää tätä? Nyt saa käyttää. Sano, onks nää niinku oikeet pelejä? Niin. Niin aika kaksinais moralismi, jos nyt alas niinku väittää. No riko vaikka jää se. Oisitte heti sanonut, niin mäkin olisin käyttänyt. Nyt sä voittaa tuolta. Missä olisit käyttänyt tätä? Häh? No aika monessa paikassa. Kyllähän tää nyt pitää lopettaa, niin jos kaveri antaa mulle tollasen. Mä lyön tonne. Mut ei sekään sit loppupeleissä oo ihan oo, helppo vaihtaa. Oon hiljaa täältä haluu häviä. Kiitos. Joo, totta biliksen jälkeen niin Mati Kaskin kiinni. Ollaan tasoissa ennen vika etappia ja Otto pysyy pyöreänä nollana tossa noin vielä tota, siitä taisi mennä mahdollisuudet voittoon jo, mutta kunnialla taistaa jo loppuun. Eli viimeiseen lajiin ja pistetilanne nähtiin äsken, mutta tää on tähän pieni lisätwisti, eli jokainen saa 5 laukausta ja kovin lasketaan. Ja mutta jos voittajalle taas 2 pistettä, keskimmäiselle 1 ja häviäjälle 0, mutta jos voittaja voittaa yli 10 kilsalla aina, niin siitä saa ekstra piste. Eli jos odelämää vaikka 200 tai 430, niin ode on voittaja. Missä järjestyksessä mennään? Laitetaanko antaa ode olla viikana sitten, sillä on vielä sauma? No mä voin olla. Selvä, yhteispäätös. 5 kiekkoa. Oho! Oli se kovempi kuin 123. Ei! Häh? Eikö se olisi 146? Anna mennä. Joo, ei oo mitään hätää. Kokeillaan täältä. Eli onko jopa meikään niinku 2 pinnaa eroa kaskimään täällä? Nyt on se pallo jäljellä. Sellainen 200 siinä. Se on maali. Joo, ota nyt vielä yksi. 85. No, se oli siinä. Ei sanottu nyt yritetty, oli hauska. Hei, mun maali. No niin, hyvät kisat jätkät ja tauluhan ei valehtele, eli kovista puheista niin Kassu vei voita ansaitusti ja
Ode, sulle jää ne kiekot nyt tällä kertaa kerättäväksi. Ja Kaski tota, jäi vähän niinku tyhjä käsi, tollanen hajuto ja mauto keskitien talla ja tällä kertaa. Niin. Käydään vielä Kassulle kertoa palkinto, eli saat golfsimulaattori pari tuntia aikaa, voit tulla koska vaan lätkiin. Oot tervetullut. Niin. Sellainen palkinto päävoittajana. Odella on vähän hommia, että saadaan paikat siistiksi seuraaville reenaille. Iso kiitos, kun kundit tulitte. Ja hei, ei mitään. Kiitos. Tsemppiä peleihin. Täällä ollaan Vantaa Hockey Baseissa. Vieressä istuu entinen ammattilaisjääkiekkoilija, 14 kautta liigassa pelannut Arttu Luttinen. Arttu, IFK ja Hockey Base on tehnyt tässä jo yli 10 vuotta yhteistyötä. Niin mistä tämä niinku yhteistyö rakentuu? No joo, eli tämän meidän treenikeskuksen osalta niin autetaan tietynlaisessa tuossa mailafittauksessa tai uusien pelaajien mailavalinnoissa. Ja ehkä siinä ollaan tiiviissä yhteistyössä IFK-valmennuksen kanssa, mutta meidän tilat ja laitteisto mahdollistaa sitten heidän pelaajille tällaisen palvelun, mitä käytetään hyväksi. No, mailat on tietysti kehittynyt tässä vuosien aikana ihan valtavasti. Nykyään on eri lapamalleja, eri jäykkyyksiä ja muita, mutta jos tänne tulee ihan uutena ihmisenä joku pelaa, niin mistä tämä niin kuin mailafittaus hänen kohdallaan niin kuin aloitetaan? No kyllä se silleen lähtee perusjutusta, että vähän se pelaajan pituutta ja painoa, toki millä mailalla on just ennen pelannut, ja sitten yritetään siihen lähelle saada niitä malleja, että hän pääsee kokeilemaan täällä. Ja sitten kun sitä tehdään se hidastekameran kautta, niin sille pelaajalle on aika helppo näyttää, että mitä hyötyy jostain mailamallista on esimerkiksi hänelle, tai miten se maila käyttäytyy. Että jos se veto tuntuu tietynlaiselta, niin se pelaaja pystyy itse vähän rekisteröimään sen videon kautta, että miksi näin ehkä on. Ja totta kai tautetaan sen, se, niin kuin sanoit, mailla on aika tärkeä väline pelaajalle, niin pystytään auttamaan häntä valitsemaan se maila. Itsekin tietää pelaajana, kun sä tilaat sen 12 mailaa alkuun, niin se on kiva, että se olisi sellainen, mikä toimii. Ja mun mielestä me ollaan niin kuin se apu tietyllä tapaa, jotta se pelaaja pystyy valitsemaan parhaan mahdollisen välineen itselleen. Ja se hidastekamera on silleen, niin kuin, että silmillä sitä ei millään näe sitä laukausta tietyllä tapaa. Se fiilis voi olla, mutta sä pääset vielä niin kuin vähän tarkemmin pureutumaan siihen vetoon. Ja totta kai sitten samalla käydään sitä laukustekniikkaa välillä läpi, mitkä asiat vaikuttaa, alakäden asennot ja niin kuin sanoit, se lavan käyryys ja totta kai varren jäykkyys ja kaikki tällaiset, niin käydään niitä hyvinkin spesifisti läpi, mutta aina se on mun mielestä se pelaaja sitten, kuka tekee ne päätökset ja pelaaja, kuka niin kuin miettii ne asiat sitten itsensä kanssa, että me ollaan vaan auttamassa häntä niissä valinnoissa. No mulla ainakin sanottiin, että vähän tuota voisi pinentää mailaa. Tuota, saisi enemmän vipuvartta sitten tuohon noin ja kun tykkää vielä ampua sille kädet aika ylhäällä, niin tuota, sitä, että pituutta voisi vähän saada mailaan lisää. Ja sitten taksi tai trikkeri, että niitä suositeltiin, että annettiin kumminkin armoa, että saa itse päättää, että kumma haluaa ottaa. Niin otin taksin, mutta annettiin aika hyviä tommosia, niin kuin, hyviä vinkkejä siihen. Joo, no mulla oli tässä kun viime kaudesta vaihoin Bauerista CCM:ään, oli silleen iso muutos, mutta sitten kuitenkin mä tykkään tuosta mailan low kickistä, että se taipuu tuolta alempaa ja se lähtee sieltä taipuu enemmän ja sitten mulla vielä vedossa, niin mä saan hyvin otettua se hyödy irti sieltä, että se taipuu tuolta alhaalta toi maila. Sitten piti ottaa vähän lisää flexiä, ettei se anna periksi liikaa. No itellä sanottiin, että vois kokeilla tuota taksin mailaa, että mulla vedon lähtiessäni on toi lavan kanta on huomattavasti edempänä kuin toi lavan kärki, niin se voisi auttaa siihen, että vaihtaa mailaa. Vähän tosta, jos vielä lähdetään niinku erittelemään, niin mitä tossa niinku tavallaan nauhan avulla pystyy niinku laukaukset kattoo? No kyllähän siinä on monta eri kohtaa, eli vaikka just missä kohtaa se alakäsi on sitä mailaa ja sitä kautta ehkä se sun painopiste, että saat sä sen kropan siihen vedon päälle kokonaan vai et sä liian pystyssä vähän sitä polvien kulmaa. Sitten miten se kiekko, vaikka missä kohtaa se kiekko irtoo siitä lavasta, että onko se iskukohta oikea ja silloin kun se, puhutaan nyt snappivedosta, kun se irtoo, niin onko se lapa vielä kiinni vai onko se jo auki. Ja jos lapa on vaikka auki, ne usein lähtee vähän taivaan tuuliin ne vedot, ne ei ole niin tarkkoja. Ja siinä niin kuin sen takia sillä videolla on helppo kelaa se hidastettuna monta kertaa, niin voi yhdellä kertaa katsoa vaikka sitä yläkättä, että miten se tuo siihen, onko se irti kropasta vai onko se kiinni kropasta. Että se pitää olla irti, jotta sä saat vetovoimaa siinä, myös vastavoimaa tietyllä tapaa, lisää voimaa laukaisuun ja kaikkia tällaisia. Mutta kun sen pystyy katsoa saman laukauksen monta kertaa, niin siinä pystyy helposti sitten erittelemään.
Ja sitten totta kai yllättävän tärkeä tällainen ihan klassinen tutka, että se helpottaa pelaajaa, kun nähdään sen laukaisun kovuus. Että sitten se antaa myös uskoa sille, jos vaikka neuvotaan, että laita vähän kroppaa alemmas, että et laukaa pelkästään käsillä. Niin siinä vaiheessa saadaan jotain dataa myös siitä, niin se helpottaa sitä pelaajan uskomista siihen asiaan. Mutta totta kai, jos sanotaan, että tässä vedetään rauhallisessa tilassa nyt ilman mitään painetta niin kovalla saatolla, kun pystyt kovan laukauksen, niin pelissä sitä unelmalaukausta ei kovin usein pysty suorittamaan. Sitten sitä pitää ottaa vaikka vähän tilaa tai aikaa pois, mutta nekin pystyisi erikseen tuohon spesifioimaan, että muutetaan sitä pelaajan vähän paikkaa ja ehkä joku pakki pelaa viivasta tiettyä kohtaa tai hyökkää jossain, niin pystytään nekin laittamaan erikseen ja mitä siinä tapahtuu. Mutta yleensä lähdetään siitä unelmalaukauksesta, että kuinka hyvin se on hallussa, koska jos se perustekniikka on hyvin hallussa, niin sitten sä pystyt olemaan helpommin monipuolinen laukoja, laukoa pienemmällä saatolla tai pelkästään välillä käsillä tai vantaimereita. Että tosi monia asioita siitä pystyy katsoa ja pitää olla vähän tarkkana, ettei se pelaajan päätä sekoita. Että yleensä sitä yhtä asiaa voi vähän niin kuin kerralla muokata ja kysyä, että mitä jos tehdään tälle ja miltä se tuntuu. No tietysti jokainen pelaaja on niin kuin yksilö, mutta onko niin kuin nuorten pelaajien kohdalla yleisesti jotain semmoisia perinteisiä niin kuin juttuja, mitä pitää niin kuin ekana lähteä korjaamaan, että tavallaan huomaa filmin avulla, että tuossa on niin kuin selkeä toi tavallaan heikko kohta, mitä pitää lähteä parantamaan? No kyllä se, niin kuin, jos puhutaan vaikka laukaisun rytmistä, että se tietyllä tapaa oikeasti se tulee oikeaan paikkaan ja oikeaan aikaan se isku, että jos nyt silleen havainnoit, että jos sä lauat vaikka ihan edestä, niin sä et voi kropalla sinne nojata. Ja jos se on liian takaata, niin sä et tässä saa niin kuin sitä voimaa. Että sellainen tietynlainen rytmi, että se kiekko lähtee oikeasta kohtaa. Ja se onkin tärkeää, että pienestä pitäen saisi sen tekniikan hiottua, että sitä voimaa sitten tulee pikkuhiljaa lisää ja näitä, mutta sen tekniikan oppiminen nuorena, niin jeesaa sitten aika paljon vanhempana. No tämä IFK ja Hockeybasen välinen yhteistyö, tämä on tietysti ympäri vuoden teilläkin tarvittaessa käytettävissä, niin kuinka paljon tai kuinka usein te käytte täällä, niin jos mietitään vuoden aikana? No just kesällä käydään fittaa mailla ja katsoa vähän kutia, että onko jotain parannettavaa ja pystyisikö mailalla vaikuttaa siihen. Et ainakin ennen kauden alkuun niin kesä tulee käytettyä. Varmasti voisi vielä enemmän käyttää tätä, että täällä on kaikki puitteet kunnossa ja tilaa ja me saadaan käyttää tätä, niin voisi kyllä enemmän vielä käyttää. Tämä edesauttaa kyllä koko suomalaista jääkiekkoa, että jos tällä hetkellä katsoo tuonne ulos, niin siellä on tuollainen plus 200 räntä ja vettä, niin mä en tiedä kuinka moni sitten siinä vaiheessa lähtee sinne levylle takapihalle ensin laukoon, vaikka pitäisi mennä tietyllä tapaa, mutta täällä on niin kuin aina ne fasiliteetit kunnossa, että on tekosyyt otettu sen osalta pois. Kauden aikana, kun pelit aika pitkälti määrää se, että mitä teilläkin niin kuin viikko-ohjelma menee, niin onko niin kuin treenien jälkeen semmoinen aika, niin kuin, onko teillä yleensä niin kuin aikaa siinä sit niin kuin keskenään? Hion lämäriin suoraan asetusta muuta vai miten se niinku laukaisutreenaaminen kauden aikana menee joukkueharjoitusten ulkopuolella? No joo, on silloin jää jälkeen pystyy aina jäädä vetele sinne ja coachitkin auttaa siinä syöttelee. Aika hyvin pystyy sitten treenaamaan silloin ja aika paljon tulee jäätyä vetele sinne. Ja sitten on tietysti muutenkin vähän iltapäivän jäätä, missä tehdään maalintekoa enemmän. Niin kyllä aika paljon pystyy harjoittamaan.